ammatillisen koulutuksen reformissa Lappi on jo menossa varsin pitkällä. Ja kun me ollaan monessa asiassa menty eteenpäin, niin tämän päivän AmisHack-kilpailussa toivon, että olette rohkeita, haette ihan uudenlaista tulokulmaa ja mietitte, että mikä se on se tulevaisuuden yhteistyön tekemisen ja työelämän yhteistyön tekemisen tapa niin, että sen tuloksena meidän opiskelijat vakuuttuu, että opiskella voit mitä tahansa alaa ja saat valmiudet niihin uuden työn ja tulevaisuuden työn tekemisen tapoihin ja luotat siihen, että kun olet oppinut tämän ammatin, niin voit oppia jatkossa niitä työssä tapahtuvia muutoksia tai vaikka uusia ammattia myöhemmin siellä omaa uraasi varrella. Mä ajattelen, että me tarvitaan jokainen hyviä perustaitoja, intoa ja halua oppia uutta ja tarpeen mukaan aina boostausta siihen, että löytää niitä omia hyviä kehittymisen polkuja, vaikkapa ammatin vaihtoon tai kaikin puolin elinikäiseen oppimiseen, kun nuorena on saanut hyvän pohjan. Mutta se, että me yhdessä havaitaan, että mitä kaikkea tulevaisuudessa tarvitaan, niin elää koko ajan. Se vaatii sitä, että halutaan tehdä yhdessä. Mutta toisaalta taas se, että kun ei tiedetä, mitä se työ on tulevaisuudessa ja minkälaisia ammatteja on, niin eihän tämä meille uutta ole. Sitä on ollut ennenkin. Nyt vaan tahti on todella paljon nopeampi kuin aikaisemmin. Muutosvauhti on suuri. Ja meidän tarkoituksena on luoda uusia toimintamalleja, palveluita tai tuotteita työpaikalla tapahtuvaan oppimiseen ja työelämän yhteistyöhön. Niin kuin me kuulimme tuossa ja olemme varmasti tutustuneet tuohon reformiin, niin tämä työpaikalla tapahtuva oppiminen on ihan keskeinen asia jatkossa, joka tulee jossain määrin lisääntymään. Ja sen vuoksi tämäkin tapahtuma on järjestetty ja tämäkin. Voitte ihan vapaasti ideoida kaikkien näiden kolmen haasteen pohjalta ensin aluksi. Ja sieltä voi tulla ykkösen, kakkosen tai kolmosenkin niin useampia erilaisia lähtökohtia ja ideoita. Mutta sitten lopuksi te valitsette, tai ihan lopuksi kannattaa sitä valittaa tehdä, mutta jossakin vaiheessa pitää valita se paras idea, kärki-idea, mitä te lähdette työstämään. Ja työstätte siitä sitten sen lopullisen esityksen. Mutta kenttä on vapaa. Kovasti nyt satsataan niin näihin turvallisuuksiin, niin kyllä, miten tämä maailma menneenässä teollisuudessa varsinkin. Niin, siinä on aina riskinsä, sitten se vaatii meiltä valtavasti niin ponnisteluja, että jos sinne yksi ihminen tulee, niin sillä pitää olla sitten taluttajaa. Mutta ensin se ponnistelu, jos maapallolta löytyy ihminen, jotka on valmiita maksaa 500 euroa, että ne pääsee 2 tunnin kierrokselle hoitokummulle. Jos niitä kerran 50 kerralla, kerran viikossa toteuttaa semmoinen. Tai sitten tuossakin niin noita rahahankinnan keinona voisi ihan hyvin sitouttaa sen opiskelijan ja sen työpaikan, että työpaikka lahjoittaa tämän verran, kun olet täällä töissä. Tai niin joku semmoinen siinä voisi olla, että tietyllä summalla tuetaan, se työpaikka tukee sitä niiden oppimismatkaa, kun se työ tai se opiskelija on töissä siellä. Kyllä. Joo. Miettikääpä tuota teemaa, ainakin siinä on kyllä hyvä niin kuin lähtökohta konkreettisen tulkiin. Rovio hoitaa. Pelilistaa sen vielä kivasti. Niin tulee. Mutta se niin kuin tavallaan, että kun sinä sanoit, että sulla on se, sillä pitää olla se mentori ja tuki kuitenkin. Ja sinä kai
toisten, voiko sinne luoda sitten vielä, että voi keskustella tämän tässä opettaja-oppilas-työnantajan välillä, mutta voi ehkä löytyä sitten vielä samaan alan verkostoja. Eli se antaisi mahdollisuuksia niin. Nyt sit vaikka kuinka paljon enemmän. Sitten siellä olisi ehkä niitä pohjaa, että millä sen arkipohjan saa vähän niin tehtyä nopeasti ja muuten kuin tiedän itse, että kun se vie niin kuin aikaa, että se luo ja tavallaan valitsemalla tiettyjä asioita, niin sitten sinne voi lisätä ne spesifit tiedot, mitä siihen tarvii. No, tää oli mun ensimmäinen amishäkki ja oli tosi mahtava, niin kuin totesinkin kollegoille, niin vieläkin ihan intopinkeänä. Olen käynyt kaikki 4 ryhmää nyt tuolla läpi ja siellä on aivan huikeita uusia ideoita tulossa ja aivan varmasti saadaan sieltä hyvä voittaja ja saadaan myös sitten itsellemme tietysti hyviä uusia ideoita vielä kehittämistyöhön, eli peukku pystyyn, hieno juttu. Ihan mielenkiintoinen juttu tämä amishäkki-idea. En ole tämmöisen käyttämisen itse ollut koskaan aiemmin tekemisissä, mutta tuossa alussa oli oikein hyvä se aloituspuheenvuoro, mikä Virpi ja Anni ja tämä Elina piti siinä, oli haastatteluja ja erityisesti siinä minusta oli hyvä alku tälle kilpailulle se T-Fordin juttu, että jos asiakkaalta kysyttäisiin, että mitä ne haluaisi, niin entissä kaikki olisi halunnut vain nopeampia hevosia. Että täytyy osata jonkun miettiä pitemmällekin sen niin ilmeisen yli. Ja tässähän juuri haetaan siellä kilpailussa niitä ratkaisuja, jotka on jotain muuta kuin ilmeisiä, koska kaikki ne ilmeiset me jo tietää, jo vuosikausia kokeiltu. Ja nyt sitten ryhmissä näyttää olevan oikein mielenkiintoisia ideoita ja katsotaan minkälaiseksi ne lopulta jalostuu. Kiitos. Joo, eli meidän ryhmän ajatuksena oli tämä porukkana, että millä tavoin me saadaan niin työnantajia tähän systeemiin paremmin mukaan. Eli lähdin ihan omista näkökulmista tässä liikkeelle. Eli ajatuksena on se, että ensimmäisen vuoden aikana siellä koulussa käytäisiin hyvin pitkälti näitä ammatillisia perusaineita läpi. Ja sinne lisättäisiin sitten niitä yhteisiä aineita integroituna sinne mukaan sitten siihen systeemiin, että niitäkin tulisi sitten käytyä. Tietenkin mahdollisuuksien mukaan sitten niitä pystytään käymään sitten sillä tavalla, oli tästä puhetta, että niistä tulisi sitten ne numerot, että jatko-opiskelu olisi sitten myös sen kautta helpompaa. Ja sitten toinen ja kolmas vuosi, niin siirryttäisiin sinne työelämään sitten ihan oikeastaan voisi sanoa, että täysin. Että siellä opeteltaisiin sitten lisää niitä ammatillisia taitoja. Ja ajatuksena on se, että 11 kuukautta se ensimmäinen vuosi olisi siellä koulussa, niin siellä opeteltaisiin niin hyvin ne ammatilliset taidot, että pystyttäisiin toimimaan siellä yrityselämässä sitten huomattavasti paljon paremmin ja tehokkaammin sillä, että varsinkin kun muuttuu tämä systeemi sillä tavalla, ettei työnantajille makseta siitä erillisen korvauksen, eli ei ole maksettu välttämättä ihan joka alalla, niin se työntekijä olisi siellä sitten enemmänkin niin kuin apuna oikeasti, eikä pelkästään semmoisena, että sitten olisi hirveästi sitten tämmöistä haittaa tälle, tai haittatekijöitä tai työnantajalle tai työpaikkaohjaajalle. Ja opiskelijan rekrytointi myös helpottuisi sitten niitä on sinne työelämään, koska tulisi tuttuja tyyppejä. Ja silloin se valmiudet toimia siellä omassa työpaikassa apua, kun tämä menee nopeaa. Jos tuosta hyötyä ajatellaan asiakaslähtöisyys, opettajan tuki läpi opintopolun, ja se on hyöty sekä työnantajalle että opiskelijalle ja tietenkin sille opettajalle, että silloin töitä. Erityisyys tässä systeemissä on se, että kouluopetuksesta, ja siinä yhdistyy kouluopetus ja mestarin kisäinen opetus, tyylinen opetus, ja että siinä yhdistetään kaksi eri oppimisalaa, innovatiivis- ja uudistusarvo, opetus ja oppiminen siirtyy työelämään, osallistuminen, synergiaetu oppimisessa sekä työn tekijälle tai työharjoittelijalle ja sitten tälle työnantajalle. Ja työnantajalla tai ohjaajalla pysyy sitten paremmin nämä perusasiat mielessä, koska se joutuu jatkuvasti niitä kertaamaan. Voin sanoa sen omakohtaisena kokemuksena. Kiitos. No niin, me ideoimme tämmöisen tapahtumavuoden. Tornio 400 vuotta. Ja 12.5.2021 Tornion
430 täyteen. Ja me ideoimme tämmöisiä juttuja, että kun Torniossa on paljon tapahtunut erilaisia historian tapahtumia, niin voitaisiin sen vuoden aikana järjestää erilaisia tilaisuuksia, tapahtumia, messuja, vaikka mitä tämmöisiä, joissa hyödynnettäisiin näitä historian tapahtumia ja erilaisia yrityksiä, mitä meillä täällä lähialueella on. Ja nyt ihan kaikkia voi tässä käydä, mitä meillä kävi tässä mielessä näitä esimerkkejä teille esitellä, mutta jotakin kuitenkin. Esimerkiksi me voitaisiin kesäaikaan järjestää Tornio 400 tapahtumaa, jossa esimerkiksi Tornion yritykset ja totta kai meidän oppilaitos siellä tapahtuman järjestäjän mukaan. Esiteltäisiin tosiaan Tornion yritysten toimintaa, tuotteita, kaikkea tämmöistä. Voisi olla jonkinlaiset markkinat siinä samassa. Sitten voisi olla tämmöinen kulttuurikävely, historiakävely, jossa meidän tämmöinen Lappian suurproduktio tapahtuu sitten tämmöisenä vähän osallistuvana esimerkiksi historiakävelynä. Siellä ihmiset liikkuisivat ja sitten tapahtuu siellä tietyssä kohdassa, joka siellä voisi olla musiikkia, esitystä sun muuta. Ja sitten tosiaan kaikkia näitä historiatapahtumia, tuossa muun muassa Tornion sillan tulipalo, niin siihen yhteyteen voisi järjestää vaikka tulityökurssia ja esitellä näitä meidän sammutusyrityksiä ja kaikkea tämmöisiä. Aikaa on tässä aika vähän. Niin voitte ideoida, että tähän tosiaan voisi minkä tahansa tapahtua yhteyteen luoda vaikka minkälaista toimintaa ja koulutusta ja tapahtua. Että meidän oma oppilaitos olisi siinä niin aina joka hommassa mukana. Ja tosiaan tämmöisen vuoden aikana yritykset ja meidän Lappia tulisi tutuksi, niin olisi helpompi sitten tosiaan mennä niihin työstäoppimispaikkoihin ja järjestää kaiken näköistä yhteistä toimintaa. Ja niin kuin näkyy paperista, niin tulee paperitehtaasti ja paperitehtaasti. Mietittiin sitä oppimisympäristöasiaa ja tultiin siihen tulokseen, että nykyinen työpaikkaharjoittelu, sen pitää monipuolistua, siihen pitää saada systemaattinen menettely ja mietittiin sitä, että se olisi annettaisiin sellainen näyttö, annettaisiin työpaikkaohjaajan kortti, joka olisi pakollinen, että sä pystyt sitä työpaikkaohjaajan suorittamaan. Se olisi sun oma ammatin pienitelmin kannalta hyvä juttu. Se kortti ei ole tietenkään firman luottokortti, vaan kortti sinne, että sä pätevät työpaikkaohjaajaksi. Ja siitä olisi monia hyötyjä. Me mietittiin sitten vielä sitä, että sekä työpaikkaa ja yhteistyötä oppilaitoksen suuntaan sillä tavalla, että työpaikkaa on tämmöisessä oppilaitoksessa jopa oppitunneilla ja pääsee sisällön aineessa ja aineessa siihen iholle sinne tulevaan työpaikkaa odottavaa. Mutta sitten mikä mietittiin tuossa, niin nousi esiin tämmöinen uusi idea, liikkuvuus. Tämä antaa aina tuonne 2100 vuoteen asti, että tämä on pikku juttu, mietitkin sitä lähellä ja kauas. Se on meidän slogani. Kannustetaan lähtemään oppilaan. Eli pyöreihin kauemmas, kotijalasta pyörimästä, oppimaan uusia asioita. Leiri kuuluu ajatusnousemassa, sen rahoittaminen projektitöillä, yrittäjyysopinnot siellä, vuorovaikutustaidot, myynti ja markkinointi, leirikoulut, mahdollisuus verkostoitumisen, siellä on se oppilaskumppanuus, se toisi lisää kielitaitoa, kansainvälisyyttä, parantaisi itsetuntoa, itsevarmuutta, ammatillista ylpeyttä. Leirikoulu ajatuksena täytyy tuotteistaa ja levittää blogien ja videoiden avulla ja tehdä siitä tarinaa. Me lähdettiin kehittelemään oikeastaan sieltä asiakaslähtötilanteesta, eli
asiakkaita oppilaitoksella on ne työelämä- ja rohkeat ja opiskelijat. Ja sieltä löytyi sitten haasteita, että siellä työelämässä ei välttämättä ole aikaa ja se on kauhean monimutkaista, esimerkiksi se arviointilomakkeiden täyttö. Ja koetaan semmoisia haasteita sitten, että ehkä niitä opiskelijoita niin paljon sinne haluttaisi sinne harjoittelemaankaan kuin voisi ehkä mahdollisuus ottaa, koska siihen kuluu aikaa. Toinen on sitten, että se motivointi siellä takana pitää tapahtua ihmisestä itsestään tänä päivänä. Ja nykypäivän nuoret on sisäisiä yrittäjiä olemassaan, jos meillä annetaan siihen mahdollisuus. Ja he arvostavat erilaisia asioita kuin me 70- ja 80-luvun kasvatit. Ja sieltä lähti sitten ajatus tavallaan löytää tämmöinen appi, jossa sitten opiskelijat pystyisi kertoa heti palautetta. Heille se on luontainen väline, antaa joka päivä vaikka hymynaamalla tai muulla palautetta, verkostoitua. Ja siellä olisi ryhmiä sisällä, jossa käydään sitten sekä opiskelijoiden kesken että myös vain ohjaavan opettajan ja työnantajan, että kuitenkin sitä tukea tarvitaan ja palautteen pitäisi olla niin kuin heti siinä tilanteessa tulevaa. Ja sitten samoin näillä työnantajan edustajilla tulee myös tarve saada siihen niin vertaistukea, niin sinne voitaisiin suoda tämmöisiä vertaisryhmiä ja keskusteluryhmiä tarpeen mukaan. Ja samoin niillä opettajille pystyisi tekemään sinne myös tämmöisiä vertaisryhmiä ja muita. Myös esimerkiksi saman alan kouluttajien välille. Ja avainsanana olisi helppokäyttöisyys. Eli siellä ei olisi tätä jargonia, vaan sellaisiksi työpalautteiden tai näiden arviointipalautteiden tekeminen olisi yksinkertaista ja mahdollisimman nopeaa sillä ohjaavalla työpaikan kouluttajalle. Ja myös tosiaan, niin tässä on paljon kehitysmahdollisuuksia ja muuta, mutta lähdettiin tosiaan tämmöinen sovellus tämmöisten nuorten kielellä tavallaan menemään, mitä on tämä päivä. On ollut tosi mahtava päivä tänään täällä AMIS Hackathonissa. Ja hackathonin ideahan on nimenomaan, että pureudutaan tiettyihin haasteisiin ja yritetään sitten lähteä ratkemaan niitä. Ja täällä tänään nämä tiimit on ollut hyvin heterogeenisia. On ollut opiskelijoita, työelämäedustajia, opettajia. Ja ne on myös luonut nimenomaan niitä uusia ajatuksia, uusia ideoita, mitenkä voisi yhdistää oppilaita ja sitä työelämää joustavammin tulevaisuudessa yhteen, niin että molemmat kokisivat siitä sen arvon. Ja tosi mahtavia ideoita, kun pääsin tuolla kiertämään. Ja mä odotan innolla, että mikä tulee olemaan tämä voittajatiimi, ja se selviää ihan pian. Toteutuu ryhmäytyminen, yksilönä yhteisössä näkökulma. Se mahdollistaa verkostoitumisen ja verkostojen rakentamisen ihan konkreettisesti. Se on mahdollinen toteuttaa niin kuin kaikki muutkin. Siitä tulee välitöntä hyötyä itsensä kehittämiseen, organisaatioiden kehittämiseen, oppilaitoksen kehittämiseen. Se iskee tähän päivään, on uusi näkökulma olemassa olevaan, vahvasti kehittymisorientaatiolla ja sen jatkokehittämisnäkymät on mahdollisimman hyvät. Ja tämä voittajatyö on ryhmä numero 4. Saatko pyytää paikalle? Hyvä.